Hyvää huomenta ja tervetuloa suoraan Ykkösaamun lähetyksen seuraan. Venäjä uhkaa rauhaa Euroopassa. Yhdysvallat sanoo olevansa varma, että Putin on päättänyt hyökätä todennäköisesti Kiovaan. Eduskunnan ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja Jussi Halla-aho, hyvää huomenta ja tervetuloa haastatteluun. Hyvää huomenta, kiitoksia. Ennen kuin puhutaan Ukrainan ja Venäjän mahdollisesta sodasta, puhutaan muutama sana teistä. Teidät valittiin keskiviikkona eduskunnan ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtajaksi. Onneksi olkoon valinnasta. Kiitoksia. No, tämä valintaprosessi oli sikäli poikkeuksellinen, että se käytiin suljettuna lippuäänestyksenä. Yleisökysymys koskee tätä. Mitä ajattelette tästä tavasta tehdä tämä valinta? No, se oli epätavallista. Yleensä valiokuntien puheenjohtajat valitaan ilman äänestystä parlamentaaristen voimasuhteiden ja eduskuntaryhmien välisen sopimuksen mukaisesti. Mutta on tietysti mahdollista, jos yksikin valiokunnan jäsen haluaa äänestyttää asiaa, niin sitten sitä äänestetään ja tähän on kansanedustajilla oikeus. Mitä ihmisoikeudet tarkoittavat teille ulkopolitiikassa? Niin, universaaleista ihmisoikeuksista länsimaissa vallitsee varsin yksimielinen käsitys. Se käsittää oikeuden elämään, oikeuden vapauteen, sananvapauden, uskonnonvapauden. Minun mielestäni nämä ovat erinomaisia periaatteita. Onko Suomen nykyisessä ulkopoliittisessa johdossa tai sanotaan sen linjassa ihmisoikeuksiin teidän mielestänne jotakin korjattavaa tai johonkin suuntaan viilattavaa? No, on tietysti näkemyseroja siitä, että mitkä kaikki oikeudet pitäisi laskea ihmisoikeuksien joukkoon. Perussuomalainen käsitys esimerkiksi on se, että oikeus muuttaa Suomeen ja jäädä tänne ei ole kenenkään ihmisoikeus, vaan se on etuoikeus. Onko nykyinen ulkopoliittinen johto sitä mieltä, että tämä mainitsemanne asia on ihmisoikeus? En minä halua laittaa sanoja kenenkään suuhun, mutta kun vaikkapa maahanmuuttoa käsittelevää lainsäädäntöä käsitellään eduskunnassa, niin melko usein törmää siihen implisiittiseen tai jopa eksplisiittiseen ajatukseen, että ihmisellä on jonkinlainen ihmisoikeus esimerkiksi turvapaikkakanavaa käyttäen tulla Suomeen ja jäädä tänne riippumatta siitä, minkälaisia vaikutuksia sillä on esimerkiksi Suomessa asuvien suomalaisten turvallisuuteen tai hyvinvointiin. Asia, jonka haluaisitte muuttaa esimerkiksi tasavallan presidentti Sauli Niinistön tai ulkoministeri Pekka Haaviston linjauksissa jollakin tavalla? No, pitäisi nyt varmaan sitten täsmentää, että mistä linjauksista on kyse. Minun mielestäni presidentti Niinistö on esittänyt omissa puheenvuoroissaan sellaisia ajatuksia, joihin on helppo yhtyä, kuten että myös suomalaisten turvallisuus omassa maassaan on ihmisoikeuskysymys. Entä ulkoministeri Haavisto? Ulkoministeri Haavisto edustaa vihreitä ja vihreiden näkemys näissä kysymyksissä on usein hyvin toisenlainen ja vähemmän kansallista etua korostava ja vähemmän suomalaisten ihmisoikeuksia korostava kuin perussuomalaisten näkemys. Ulkopolitiikassa pidetään yleensä yhtenäisyyttä hyvin suurena arvona. Kuinka yhtenäinen teidän mielestänne Suomi on tällaisessa hyvin keskeisessä asiassa, joka liittyy ulkopolitiikkaan kuin ihmisoikeudet ja mitä sellaisina pidetään? Kuten sanottua, perusoikeudet, ihmisoikeudet on määritelty kansainvälisellä tasolla ja uskoisin, että niistä vallitsee sekä kansan että poliitikkojen keskuudessa varsin laaja yksimielisyys. Mutta vaikka konsensus tietenkin ulkopolitiikassa on hyvä työkalu, varsinkin vaikeina aikoina, niin ei konsensusta voi pitää päämääränä itsessään, koska silloin tukahdutetaan ja estetään keskustelu ulkopolitiikasta. Senkin täytyy elää ajassa ja sitä on pystyttävä kehittämään ja jos vallitsevaa asiaintilaa ja linjausta ei saa kyseenalaistaa, niin silloin viedään myös mahdollisuudet kehitykseltä. Aiotteko tämän ottaa esille ulkopoliittisessa keskustelussa? Tähän nyt vain nopea vastaus, sitten mennään eteenpäin.
aion tuoda perussuomalaisia näkemyksiä myös ulko- ja turvallisuuspoliittiseen keskusteluun. Tässä on nyt muutama päivä teillä takana eduskunnan ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtajuutta aikamoisessa tilanteessa. Tänään Venäjä aikoo järjestää strategiset ohjusharjoitukset presidentti Putinin omalla johdolla. Joe Biden Yhdysvalloista on sanonut, että hän tietää, että Venäjä aikoo hyökätä Kiovaan. Mistä tässä on kyse näiden viime tietojen valossa tai viimeisten ulostulojen valossa? No, meillä ei ole tietoa siitä, mitä amerikkalaiset todellisuudessa tietävät. On mahdollista, että siltäkin puolelta käydään informaatiosotaa, annetaan venäläisten ymmärtää, että amerikkalaiset ovat perillä venäläisten suunnitelmista ja ehkä halutaan tällä tavalla vetää ikään kuin matto alta, jotta venäläiset eivät ryhtyisi sellaisiin toimiin, joihin heidän ennustetaan ryhtyvän. Mutta on myös täysin mahdollista, että venäläisillä on erilaisia reittejä pitkin tullutta validia tiedustelutietoa siitä, mitä Venäjä aikoo tehdä, mutta täältä käsin tätä asiaa on äärimmäisen vaikea arvioida. Jos käy niin, että Putin hyökkää tai Venäjä hyökkää, niin miten länsi reagoi? Tämä on keskeinen kysymys. Venäjällä varmasti pohditaan ankarasti sitä, mikä on länsimaiden reaktio, Naton ja Euroopan unionin ja Yhdysvaltain reaktio Venäjän sotilaallisiin toimiin. Siellä pohditaan sitä, mikä on hyökkäyksen hinta ja onko se sellainen hinta, jonka Venäjä on valmis maksamaan. Ja tältä kantilta minun mielestäni on hyvin tärkeää, minkälaista viestiä Euroopan unioni ja NATO ja länsimaat lähettävät Venäjälle. On tietyllä tavalla hyvä, että Venäjällä on epävarmuus siitä, että mitä seuraa, jos se toimii tietyllä tavalla, mutta esimerkiksi tällaiset vähän varomattomat viestit, joihin varmasti palaamme tämänkin keskustelun yhteydessä Saksan liittokanslerilta tai eräiltä muilta vaikuttajilta, saattavat lisätä Venäjän itsevarmuutta ja madaltaa sen kynnystä ryhtyä tällaisiin toimenpiteisiin. No siinä olette oikeassa. Scholzin sanomisiin, myös Macronin sanomisiin palataan tässä lähetyksessä vielä tästä mahdollisuudesta, että jos Venäjä hyökkäisi, niin mitä se merkitsisi Suomelle? Minkälaiseen asemaan me joutuisimme? Tätä muuten kysyy myös yleisö. Joo. No tietysti voidaan ajatella positiivisesti, että Euroopan unionin jäsenenä Suomi on osa Euroopan unionin yhteistä ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa ja Suomi voi tietyssä mielessä paeta Euroopan unionin selän taakse, eikä se joudu itselleen vaikeassa tilanteessa muodostamaan täysin itsenäistä kantaa. Silloin Suomi voisi olla aika hankalassa tilanteessa. Jos Venäjä hyökkää Ukrainaan, niin se, minkälaisia vaikutuksia sillä on Suomeen, riippuu hyvin paljon siitä, miten länsimaat reagoivat tähän hyökkäykseen. Toisin sanoen, minkälaisilla taloudellisilla ja kaupallisilla pakotteilla siihen reagoidaan. Sekä siitä, miten Venäjä sitten reagoi näihin länsimaiden mahdollisiin pakotetoimiin. Sillä on varmasti taloudellisia ja kaupallisia seurauksia niin Suomelle kuin kaikille muillekin EU-maille. Sanoitte, että Suomen ei tarvitsisi tehdä omaa linjaustaan, vaan olisimme EUn selän takana tai mukana EUn yhteisessä linjauksessa. Näin tulkitsin, ja että se olisi hankala tilanne mahdollisesti Suomelle. Niin millä tavalla? Tarkoitan, että se olisi Suomelle hankalampi tilanne, jos Suomi ei olisi osa Euroopan unionin yhteistä ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa, vaan se joutuisi täysin itsenäisenä agenttina olemaan tavallaan lännestä ja idästä tulevan painostuksen puristuksessa. Joo, se olisi varmasti hankala paikka. Tässä lännen johtajia on koolla viikonloppuna Münchenin turvallisuuskokouksessa. Mitä voi olla odotettavissa sieltä? Tässä on muutakin diplomatiaa, tapaamisia ehdoteltu Macron-Putin puhelimessa. On väläytetty myös sitä, että Suomi voisi olla tapaamispaikkana ulkoministeritason kokoukselle. Eli diplomatiaa ei ole hylätty. Mutta mitä sillä voi vielä saavuttaa Münchenissä tai muualla?
No, Münchenillä on paha kaiku. Jos muistamme vuoden 1938 Münchenin kongressin, jossa länsimaat Tšekkoslovakian pään yli luovuttivat Natsi-Saksalle Tšekkoslovakian sudettialueet ja toivoivat sillä tavalla ostavansa rauhan meidän ajallemme. Tämä varmasti herättää ikäviä mieleyhtymiä itäisen Keski-Euroopan maissa. Venäläiset pyrkivät jatkuvasti ylläpitämään kahdenvälistä keskusteluyhteyttä etenkin Saksaan ja Ranskaan. Ja Saksalla ja Ranskalla taas on omia intressejään Venäjän suhteen. Ja uskon, että Itä-Euroopassa, Ukrainassa ja muissakin entisen Neuvostoliiton vaikutuspiiriin kuuluneissa maissa ollaan hyvin huolissaan juuri tällaisista niiden pään yli mahdollisesti käytävistä keskusteluista. Pitäisin hyvin tärkeänä sitä, että länsimaat, oli sitten viiteryhmänä NATO tai Euroopan unioni, pyrkisivät käymään tätä keskustelua yhdellä äänellä Venäjän kanssa. Ja jotta ei synny sellaista mielikuvaa, puhumattakaan sitten siitä sellaisesta aivan todellisesta asetelmasta, että Itä-Euroopan kohtalosta tehtäisiin jonkinlaisia sopimuksia tai hämäräperäisiä järjestelyjä kuulematta näitä maita. Eli olemme tilanteessa, jossa on hyvä olla EUn kanssa yhteisessä linjassa. Samalla kuitenkin Saksalla ja Ranskalla on omia intressejä suhteessa Venäjään ja Venäjä pyrkii näihin suuriin maihin pitämään yhteyttä. Niin tässä tulee mieleen, että pieni maa ja pieni ääni. Niin, tämä kriisi tuo myös hyvin esiin sen, miten vaikeaa on luoda yhteistä eurooppalaista turvallisuuspolitiikkaa, joka huomioisi myös pienten jäsenmaiden edut. Venäjä näyttäytyy aivan erilaisena kysymyksenä pienessä Venäjän rajanaapurissa, kuten Baltian maissa tai Suomessa, ja sitten toisaalta Atlantin rannikolla oman ydinasesuojan takana. Ranskalaisille Venäjä ei yksinkertaisesti ole samanlainen eksistentiaalinen kysymys, vaan se on historiallinen ystävä, tärkeä kauppakumppani. Saksa on täysin riippuvainen venäläisistä energiatoimituksista ja tietenkin omien täysin vastuuttomien ydinvoimapäätöstensä vuoksi jatkossa entistä riippuvaisempia. Tämä asettaa hyvin hankalaan ja vaaralliseen asemaan pienet Keski-Euroopan maat, koska suurilla toimijoilla on vahvoja kansallisia intressejä toimia niiden pään yli ja tehdä sopimuksia Venäjän kanssa. No, me voimme toivoa, että EU löytää yhden vahvan äänen. En tiedä, kuka sitä sitten voisi esittää, mutta varmaa on se, että pelottavimmalta Venäjä vaikuttaa tällä hetkellä Ukrainassa. Ja siellä on paikalla Kramatorskissa toimittajamme Antti Kuronen. Hyvää huomenta, Antti. Huomenta. Miten Joe Bidenin tiedot siitä, että Putin olisi päättänyt hyökätä Kiovaan ja toisaalta sitten tämä ilmoitus strategisesta ohjusharjoituksesta on otettu siellä vastaan? Tosissaan olen täällä Itä-Ukrainassa. Kramatorsk tästä ajaa ehkä tunnin tuonne kontaktilinjalle ja Kramatorsk on tärkein Ukrainan kaupunki täällä Donetskin pohjoispuolella. Täällä on hyvin paljon Ukrainan puolustusvoimien tukikohtia ja niin edespäin. Ja nyt nämä viime päivät niin tässä Venäjän sotilaallisessa uhkassa, niin se on hyvin paljon painottunut tähän Itä-Ukrainan sotaan, jota Venäjä käy siis näiden Venäjän johtamien joukkojen kautta. Tässä pari päivää sitten Venäjän johtamat joukot tulittivat yhtä kylää täällä Ukrainan puolella, osuivat päiväkotiin. Nyt eilen illalla esimerkiksi tapahtui tämmöinen kaasuräjähdys tuolla Venäjän kontrolloimilla alueilla. Se oli ilmeisesti heidän itsensä tämmöinen provokaation mielessä järjestämä. Ja nyt tänään on tullut uutisia, että nämä niin kutsutut kansantasavallat, että he mobilisoivat kaikki miehet
armeijaan. Eli täällä idässä tapahtuu nyt hyvin paljon tämmöistä tavallaan, mikä vaikuttaa siltä, että Venäjä on valmistelemassa maaperää tämmöiselle hyökkäykselle. Ja ihmiset täällä ovat todella huolissaan, että palattaisiin tämmöiseen intensiiviseen sotaan, joka oli silloin vuonna 2014, kun Venäjä aloitti tämän sodan. Ikävä kyllä kaikki merkit viittaavat siihen, että sen suuntaisia valmisteluja todella tehdään. Antti, miten on? Uskotaanko Ukrainassa lännen apuun? Kyllä ja ei. Siis sanotaan, että vuonna 2014, kun tämä alkoi ja olen ollut täällä raportoimassa siitä lähtien, niin tavallaan länsi oli ehkä jopa vielä hajaantuneempi, kunnes Venäjän johtamat joukot ampuivat alas tämän matkustajakoneen, jossa oli paljon eurooppalaisia lapsiperheitä. Ja tavallaan Ukraina on nyt ollut tyytyväinen siihen, että länsi on hyvin yhtenäisesti puolustanut Ukrainaa tässä tilanteessa ja myös, että Yhdysvallat on hyvin aktiivisesti mukana tässä rintamassa. Toisaalta täällä ollaan kyllä jonkin verran kriittisiä. Kuulin tässä keskustelitte esimerkiksi Saksasta ja Ranskasta ja esimerkiksi Saksan Nord Stream 2 kaasuputkihanke, joka on erittäin hankala Ukrainalle, koska se päättäisi nämä Venäjän kaasutoimitukset Ukrainan läpi, joka on ollut siis yksi asia, tämmöinen painostuskeino, joka Ukrainalla on ollut Venäjän kohtaan, niin siihen suuntaan kyllä on ollut kritiikkiä, mutta tähän mennessä ei ole sovittu mitään Ukrainan pään yli. Eli kyllä periaatteessa ollaan hyvin tyytyväisiä, että tuetaan Ukrainaa kuitenkin näin laajasti. Kiitos paikan päälle sinne Ukrainaan, Antti. Me jatkamme studiosta eduskunnan ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja Jussi Halla-ahon kanssa. Miten te arvioitte lännen valmiutta, sanotaan nyt sotilaalliseen apuun Ukrainalle, jopa valmiutta osallistua tarvittaessa taisteluihin? Pitäisin hyvin epätodennäköisenä, että NATO-mailla, mistään muista maista puhumattakaan, olisi valmiutta lähettää omia joukkojaan sotimaan venäläisten kanssa Ukrainan vuoksi, eikä kenelläkään ole siihen minkäänlaista sopimuksiin perustuvaa velvoitettakaan. Tiedetään, että käytännössä Naton on hyvin vaikea uskottavalla tavalla huolehtia edes itäisten pienten omien jäsenmaidensa puolustuksesta todellisen sotilaallisen uhan edessä. Viittaan siis Baltian maihin. Mutta Ukrainan suhteen tällaisia sitoumuksia ei tosiaan kenelläkään ole. Oletteko sitä mieltä, että Ukraina viime kädessä voisi jäädä yksin? Kyllä minä pahaa pelkään, että ainakin puhtaan sotilaallisessa mielessä Ukraina jäisi hyökkäyksen sattuessa yksin. Mutta kuten olen aiemminkin eri yhteyksissä sanonut, niin paras tapa ehkäistä ennalta Venäjän hyökkäystä on parantaa Ukrainan valmiutta puolustaa itseään. Ukrainahan ei ole mikään pikkumaa. Se on väestöltään erittäin suuri maa ja se on nyt puolustustahdoltaan ja kansalliselta yhtenäisyydeltään huomattavasti paremmassa tilassa kuin se oli vielä vuonna 2014. Sinänsä pidän Ukrainan mahdollisuuksia puolustautua ja luoda uskottava pelote aivan hyvinä. Mutta Ukraina tarvitsee tietysti sekä diplomaattista tukea että materiaalista apua. Ja nämä ovat sellaisia tuen muotoja, joita länsimaat tai Euroopan maat voivat hyvin toteuttaa osallistumatta varsinaisiin sotatoimiin. Mitä mieltä te siitä olette? Pitäisikö Suomen sallia asevientiä tai sotatarvikevientiä Ukrainaan? Nyt linja on se, että Suomi ei vie aseita konfliktialueelle. Niin, tämä linjaus, jota Suomi on perinteisesti noudattanut, on tietenkin periaatteen tasolla aivan hyvä. Ja sen tarkoitus lienee se, että Suomi ei omalla toiminnallaan ja aseviennillä synnytä konflikteja tai auta niiden synnyttämisessä tai pahenna tai ylläpidä niitä. Mutta kun kyse on hyökkäyksen uhan alla olevasta maasta tai hyökkäyksen kohteena olevasta maasta,
niin tällaisen maan asettaminen asevientisaartoon ei kyllä palvele rauhan ylläpitoa, vaan se on lähinnä tukea sille hyökkääjälle tilanteessa, jossa hyökkääjä on voimiltaan huomattavasti suurempi kuin hyökkäyksen kohde. Minkälaisen poliittisen keskustelun se vaatii, jos Suomi haluaisi Ukrainaa tukea aseellisesti tai sotatarvikkeilla? No se on tietenkin sitten päätös, että halutaanko ensinnäkin pitäytyä tässä linjassa ja toisaalta se, että miten tätä linjaa tulkitaan. Tärkeintähän kaikissa linjauksissa ja päätöksissä on se, että noudatetaan niiden henkeä. Pohditaan, mitä varten ne linjaukset on aikanaan laadittu sen sijaan, että takerrutaan linjausten kirjaimeen, jotta voitaisiin perustella itsellemme se, miksi emme halua tehdä mitään. Se on aivan toinen kysymys, että minkälaisia mahdollisuuksia Suomella käytännössä on toimittaa erilaista tukea Ukrainalle, mutta mielestäni tämä periaate ei aivan sovellu tähän tilanteeseen. Olen ollut ihan tyytyväinen siitä, että tästä asiasta on jonkin verran käyty Suomessa keskustelua viimeisten päivien ja viikkojen aikana. Ja muistaakseni ulkoministeri Haavistokin on kyllä todennut sen, että tähän voi liittyä tiettyä moraalista problematiikkaa tämän linjauksen kirjaimelliseen tulkintaan tällaisessa tilanteessa. Eli sen kirjaimelliseen noudattamiseen tällaisessa tilanteessa sitä tarkoitatte. Niin. No ennen kuin teidät tuli virallisesti valittu eduskunnan ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtoon, niin jo twiittasitte Ukrainaksi, että Suomen eduskunta ja perussuomalaiset tukevat Ukrainan koskemattomuutta, oikeutta itsepuolustukseen ja oikeutta päättää itse liittymisestään kansainvälisiin järjestöihin. Miksi tällainen ukrainankielinen viesti oli tarpeen? No ehkä siihen kieliasiaan ei kannata aivan ylettömän paljon kiinnittää huomiota. Se on harvinaista Suomessa. No se on varmaan harvinaista siksi, että Ukraina ei ole kovin laajasti osattu kieli, mutta jos olisin viestittänyt jotain samansisältöistä Saksan suurlähettiläälle, niin olisin varmaan tehnyt sen saksaksi. Ei tämmöisen minulle ole sen ihmeellisempi asia. Mielestäni oli siinä tilanteessa hyvä selventää tätä asiaa myös ukrainalaisille, jotka olivat ehkä hieman huolestuneena seuranneet sitä keskustelua, jota Suomessa oli käyty tästä asiasta. No nyt Suomi on päättänyt, että Ukrainaa avustetaan 4 miljoonalla eurolla, jota käytetään kehitysapuun ja humanitaariseen apuun. Yleisö kysyy, että voisiko Suomi auttaa Ukrainasta pakenevia? Niin. Perussuomalaiset eivät ylipäätään pidä humanitaarista maahanmuuttoa ratkaisuna maailman pakolaisongelmiin. Mutta me olemme toisaalta korostaneet myös sitä, että kansainvälinen pakolaisuutta koskeva sopimusjärjestelmä luotiin nimenomaan tilanteisiin, jossa ihmiset joutuvat pakenemaan usein rajan yli naapurimaihin poliittista, uskonnollista, rodullista muuta vainoa. Kun taas nykyään sitä kanavaa käytetään lähinnä elintasosiirtolaisuuden väylänä. Mutta voisiko Suomi auttaa Ukrainasta pakenevia, oli kysymys. Niin, olen juuri pääsemässä tähän kysymykseen. Siinä mielessähän, jos ihmiset pakenevat rajojen yli akuuttia sotatilannetta, niin sellaisten ihmisten auttaminen myös pakolaisjärjestelmän keinoin ehkä vastaa paremmin näiden pakolaissopimusten henkeä kuin se, mihin sitä nykyään käytetään. Mutta ehkä tässä asiassa ei nyt kannata mennä asioiden edelle. Varmasti on optimaalinen tilanne, että sotaa pakenevat ihmiset ovat mahdollisimman lähellä omaa kotimaataan ja myös palaavat omaan kotimaahansa heti, kun tilanne sen mahdollistaa. Eli katsotaan pakolaisasiaa ukrainalaisten kohdalla sitten, jos se sieltä aktualisoituu. Tämä on siis viesti. Niin, olen ollut havaitsevinani jonkinlaista vähän lällättelevää henkeä tuolla julkisessa keskustelussa, että mitenkäs perussuomalaisten suu sitten pannaan, jos Ukrainasta tulee pakolaisia, mutta
en nyt kyllä lähtisi toivomaan konfliktia ihan pelkästään siitä ilosta, että saadaan turvapaikanhakijoita Eurooppaan. Ei missään tapauksessa, mutta sitten siihen on otettava kantaa. Sitten siihen pitää ottaa kantaa. Mä luulen, että jos tällainen tilanne tulisi, niin tätä asiaa voitaisiin lähestyä vaikkapa kiintiöpakolaisjärjestelmän kautta. Uskon, että Ukrainasta tulevilla pakolaisilla olisi huomattavasti paremmat edellytykset ihan meidän itsemmekin kannalta sopeutua Suomeen kuin niillä ihmisillä, joita näiden kanavien kautta tällä hetkellä pääsääntöisesti tulee. Eli olisitteko silloin valmis mahdollisesti perussuomalaiset korottamaan kiintiöpakolaisten määrää? No ei. Me olemme puhuneet myös, on esitetty, että kehitysyhteistyövaroista autettaisiin Ukrainaa ja olemme kyllä sitä mieltä, että nimenomaan kehitysyhteistyöbudjetin sisällä voitaisiin siirtää rahoja nykyisestä tehottomasta ja lähinnä kehitysmaiden korruptiota ruokkivasta kehitysavusta siihen, että autetaan vaikkapa ukrainalaisia humanitaarisella tavalla näillä varoilla. Ei ole mitään syytä korottaa sitä summaa, jota Suomi käyttää näihin tarkoituksiin, mutta näiden momenttien sisällä varoja voidaan kyllä siirtää Ukrainan auttamiseen. No tässä tämän lähetyksen aikana jo viitattiin siihen, että monenlaisia asioita on ilmassa lennellyt ja monenlaisia lausuntoja myös. Kaiken kaikkiaanhan Venäjä halusi länneltä takeet siitä, että NATO ei enää laajene itään. Saksan liittokansleri Olaf Scholz vieraili Kremlissä tiistaina ja näin hän sanoi NATOn itälaajentumisesta. Das gilt auch für die unterschiedlichen Positionen zur Frage der NATO-Osterweiterung. Da ist ja die etwas eigenwillige Situation, dass die gar nicht ansteht. Die steht nicht auf der Tagesordnung. Jeder weiß es ganz genau. Das ist kein Thema, das uns wahrscheinlich in unseren Ämtern begegnen wird wieder, solange wir sie ausüben. Ich weiß jetzt nicht, wie lange der Präsident vorhat, im Amt zu sein, aber ich jedenfalls habe das Gefühl, das könnte länger dauern, aber nicht ewig. Scholz sanoi jotakuinkin niin, että mitä Naton itälaajentumiseen tulee eri näkökulmista, niin tilanne on jokseenkin epätavallinen. Se ei ole päiväjärjestyksessä, ei asialistalla ja kaikki tietävät sen. Se on asia, jota oletettavasti kumpikaan heistä, Putin tai Scholz, ei enää käsittele virkauransa aikana. Hän ei tiedä, kuinka kauan Putin aikoo olla virassa, mutta hänestä tuntuu, että se kestää kauemmin, ei kuitenkaan ikuisesti. Mikä teidän arvionne on siitä, saiko Putin tässä Scholzilta takeet siitä, että NATO ei laajene itään kummankaan virkakaudella? No en välttämättä lähtisi ylitulkitsemaan Scholzin sanomisia tai etsimään jotain rivien väleihin kätkettyjä piiloviestejä. Luulen, että hän ilmaisi itseään hiukan harkitsemattomasti ja sitä tapahtuu meistä itse kullekin toisinaan. Scholz ei mikään varsinainen konkari kuitenkaan vielä omassa tehtävässään ole. Ja niin kuin aiemminkin jo totesin, niin Saksassa Venäjään suhtaudutaan ehkä hiukan varomattomammin ja optimistisemmin kuin monissa muissa maissa. No tässä tämä puhe kohdistui Ukrainaan, mutta pitikö se sisällään myös sen, että Suomi ja Ruotsikaan ei voisi halutessaan NATO-jäseniksi yrittää? No se on toisen keskustelun aihe. Ehkä ehdimme sitäkin tässä vielä sivuta, että mitkä ovat Suomen omat perspektiivit NATO-jäsenyyden suhteen, mutta en usko, että Scholzin puhe nyt sen kysymyksen kannalta oli kovinkaan relevantti. Eli sitä ei ollut tarkoitettu niin, että se pitäisi sisällään Suomen, näin ymmärsin. Okay. No Scholzin puheita tietysti, niiden oikeita tulkintoja kannattaa kysyä Scholzilta itseltään. No, mutta kun Scholz ei ole tässä, mutta Jussi Halla-aho on, niin silloin kysytään Jussi Halla-ahon tulkintaa Scholzista. En osaa lukea ajatuksia, mutta en itse ainakaan ymmärtänyt Scholzin puheenvuoroa niin, että sillä mitään sen laajempia merkityksiä olisi ollut. No puhutaan NATOsta. Mitä NATO-optio teidän mielestänne tarkoittaa? Yleisö kysyy, siis Suomen NATO-optio. No NATO-optio on vähän sellainen hyvää päivää kirvesvartta-tyyppinen tapa vastata kysymykseen, että pitäisikö Suomen liittyä NATOon vai ei. Se on jonkinlainen kompromissi kyllän ja ein välillä, että emme liity, mutta meillä on halutessamme optio liittyä. No minun tiedossani
ei ole, että tällaisesta optiosta olisi jonkinlainen kirjaus olemassa Naton kanssa, ja Suomi ei tietenkään voi yksipuolisesti päättää, että sillä on halutessaan koska tahansa, vaikkapa keskellä kriisitilannetta, oikeus liittyä NATOon. NATO-jäsenyys edellyttää kaikkien olemassa olevien jäsenmaiden hyväksyntää, ja vaikka tietysti yleinen lähtöoletus on se, että kenelläkään ei olisi mitään erityistä Suomen NATO-jäsenyyttä vastaan, niin me elämme poikkeuksellisia ja herkkiä aikoja. Ja niin kuin tässä on jo vähän sivuttu tässä keskustelussa, niin monilla Naton nykyisillä jäsenmailla on halu ylläpitää hyviä suhteita Venäjän kanssa ja halu olla vahingoittamatta omia kahdenvälisiä suhteitaan Kremliin. Ja kyllä tällaiset asiat täytyy ottaa huomioon, kun ennakoidaan sitä, että minkälaisia reaktioita Suomen NATO-jäsenyys aiheuttaisi nykyisissä Naton jäsenmaissa. Niin päin käännätte kysymyksen. Ei, että mitä se aiheuttaisi Venäjässä, vaan mitä se aiheuttaisi Naton muissa jäsenmaissa. Mitkä ovat arviot? Mitä se aiheuttaisi? No, turha näillä kai on lähteä spekuloimaan, koska ei niitä voi osoittaa oikeaksi eikä vääräksi sellaisia ennusteita. Mutta johonkin perustatte tämän arvion. Mihin perustatte sen? On täysin selvää, minkälaisia reaktioita Suomen NATO-prosessi aiheuttaisi Venäjässä. Tietenkään Venäjä ei halua, että NATO laajenee mihinkään suuntaan. Joten tästä asiasta on tavallaan aika turhaa käydä keskustelua. Mutta se, mistä on puhuttu paljon vähemmän, on se, että onko tämä meidän niin sanottu NATO-optiomme todellinen myös Naton näkökulmasta, eikä pelkästään meidän omasta näkökulmastamme. Miten te arvioitte sitä? Onko? En usko, että se on ainakaan aivan niin yksinkertainen asia kuin millaiseksi se usein maalataan. Minun mielestäni kaikkein tärkeintä NATO-jäsenyyden pohdinnassa olisi se, että emme mukavuussyistä petä itseämme ja kuvittelee, että me voimme odottaa niin kauan, että olemme itse konfliktin keskellä ja esimerkiksi sotilaallisella toimilla uhkaamisen kohteena, ja että voisimme siinä kohdassa lähettää NATOon jäsenhakemuksen, joka käsitellään pikaisesti, ja pääsemme seuraavana päivänä NATOn kollektiivisten turvatakuiden piiriin. Minun mielestäni tällaisen mielikuvan syöttäminen kansalaisille ei ole oikein rehellistä. Suomessa aina välillä puhutaan NATO-optiosta, siitä puhutaan useinkin. Puhutaan NATO-ovista, puhutaan NATO-ikkunoista. Onko ikkuna tai ovi NATOon ollut joskus enemmän auki kuin nyt? No, uskon, että NATO-jäsenyysprosessi olisi ollut melko mutkaton 90-luvulla, kun Venäjä, no en tiedä onko oikein sanoa, että Venäjä oli ulkopoliittisesti heikko, mutta Venäjä oli ulkopoliittisesti melko passiivinen. Ja Venäjälläkin oli olemassa jonkinlaisia trendejä kohti länsi-eurooppalaistyyppistä ajattelua, jolloin tämä Suomen jäsenyys ei varmaankaan olisi aiheuttanut kovin voimakkaita reaktioita sielläkään suunnalla. En sano, että Venäjän reaktioille pitäisi antaa tässä erityisen suurta painoarvoa, mutta on sillä kuitenkin merkitystä. Suomi itse päättää. Ja silloin puhuttiin juuri näistä NATO-ikkunoista siihen aikaan. Olisiko pitänyt astella tai hivuttautua sisään siitä ikkunasta? No, Länsi-Eurooppaa ja Suomea sen mukana vaivasi tietty naivi, lyhyt tai sellainen, ei oikein oltu kaukonäköisiä siinä kohdassa ja ajateltiin, että Neuvostoliiton romahduksen jälkeen voimapolitiikan ja etupiiriajattelun aika on Euroopassa lopullisesti ohitse ja että Naton rooliksi jää lähinnä rauhanturvaaminen ja rauhaan pakottamisoperaatiot. Ja ajateltiin, että näihin Suomi voi osallistua kuulumatta NATOon. Niin kuin on voinutkin. Niin kuin on voinutkin, mutta ajateltiin, että alueellinen puolustus
alueellinen sotilaallinen puolustus ei enää ole samalla tavalla oleellinen kysymys kuin se oli kylmän sodan aikana. Ja kun näin ajateltiin, niin NATO-jäsenyys, koska se oli puolueille ja päätöksentekijöille hankala, Oliko se virheratkaisu? omasta näkökulmastani kyllä. Muistan, että 90-luvun alussa itse kannatin hyvin voimakkaasti NATOon hakeutumista. Entä Ja nyt? jälkikäteen ajateltuna olisi ollut hyvä, että Suomi olisi liittynyt NATOon viimeistään yhdessä itäisen Keski-Euroopan maiden kanssa 90-luvun loppupuolella, jolloin meidän ei tarvitsisi käydä tätä keskustelua tällä hetkellä. No tässä sitä käydään. Mikä teidän NATO-kantanne on nyt? Tämä kysymys jakaa perussuomalaisia sekä puolueena että äänestäjien osalta aivan samalla tavalla kuin se jakaa lähes kaikkien muiden puolueiden jäseniä. Minun mielestäni kannattaisi kiinnittää ehkä huomiota ei niinkään tivata päätöksentekijöiltä kategorisia kyllä tai ei kantoja, vaan pyrkiä tervehdyttämään NATO-keskustelun ilmapiiriä niin, että ei demonisoitaisi eri mieltä olevia ihmisiä. Ymmärrettäisiin se, että jos me haluamme saavuttaa tästä asiasta jonkinlaisen kansallisen konsensuksen, niin silloin meidän on punnittava eri osapuolten perusteluja eikä eri osapuolten motiiveja. Nyt voisi perustella omaa kantaansa tässä ihan vapaasti. Niin. Oma näkökantani on se, että Suomen olisi ollut hyvä hakeutua Naton jäseneksi 1990-luvulla. Hyvä on, minä tyydyn tähän. Uskon, että sieltä ei nyt enempää tule, mutta miten olisi tämmöinen, kun tiistaina Strasbourgissa Heidi Hautala ehdotti, että NATO voisi kutsua kaikki EU-maat puolustusliiton jäseniksi niin, että ilman erillistä hakemusta tarvittaisi. Olisiko hyvä ehdotus? En tiedä, tekisikö se tätä ratkaisua Suomelle yhtään helpommaksi. Aivan samalla tavalla siihen asiaan pitäisi sitten ottaa pikavauhtia kantaa ja uskon, että se johtaisi aika repivään sisäpoliittiseen keskusteluun tai sisäiseen keskusteluun ja siihen, että osapuolet syyttelevät toisiaan milloin kenenkin trolliksi tai hyödylliseksi idiootiksi tai vieraanvallan agentiksi. No, tämä hyödyllinen idiootti, jos siihen vielä ehditään mennä, niin mitä se ulkopolitiikan kehyksessä tarkoittaa? Ja samaan syssyyn, löytyykö hyödyllisiä idiootteja Suomesta, mistä heitä voi etsiä ja tunnistaa? No, minä itse hiukan paheksun tämän käsitteen käyttöä, enkä siksi nyt mielelläni lähde itse tätä leimakirvestä heiluttamaan, mutta pidän kovin valitettavana sitä, että etenkin Venäjästä on tullut Suomessa sisäpoliittinen työkalu. Toisin sanoen, jos joku on niin sanotusti väärää mieltä lähes mistä tahansa kysymyksestä, oli kyseessä eurooppalainen liittovaltiokehitys tai maahanmuuttopolitiikka tai NATO-kysymys, niin ne, jotka ovat väärää mieltä, leimataan joko Putinin hyödyllisiksi idiooteiksi tai jopa jonkinlaiseksi vieraan vallan agenteiksi. Tämä on kärsinyt ehkä vähän inflaatiota tämä. Jonkun mielestä Scholz saattaisi olla hyödyllinen idiootti, jonkun mielestä ehkä Mika Niikko oli sellainen. Onko teillä esimerkkejä? Joku saattaa sanoa, että Venäjän selittäjät, jotka pyrkivät ymmärtämään Venäjän käytöstä, he ovat hyödyllisiä idiootteja. Mihin te vedätte rajan? No, on olemassa tietysti monenlaisia syitä suhtautua väärällä tavalla ymmärtäväisesti Venäjään. Jotkut saavat sitä itselleen taloudellista hyötyä. Viittaan vaikkapa moniin entisiin päättäjiin, huippupoliitikkoihin eurooppalaisissa maissa, jotka ovat venäläisen kaasuteollisuuden palkkalistoilla. On täysin ymmärrettävää, mitkä heidän motiivinsa ovat. Mutta sitten on tietenkin niitäkin, jotka uskovat sitä propagandaa, jota Venäjä tuottaa, sekä venäläisiä viestimiä pitkin että sitten tavallaan länsimaissa olevien asiamiestensä kautta. Nyt meillä on aikaa enää yhteen kysymykseen. Se on kyllä tai ei kysymys. Te inhoatte niitä, mutta sellainen tulee. Oletteko käytettävissä perussuomalaisten presidenttiehdokkaana vuonna 2024, jos
on kannatusta ja kysyntää? No vastaan tähän jyrkästi, että ehkä. Ehkä. Kiitos haastattelusta eduskunnan ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja Jussi Halla-aho. Kiitos teille seurasta, hyvät katsojat, ja oikein hyvää viikonloppua.